Nyt aloitamme piirtämään harjoitus 1. Tässä vaiheessa vihje. Hiiren rulloilla voit zoomata kuvaa kauemmaksi tai lähemmäksi pyörittelemällä rullaa. Lisäksi painamalla rullon pohjaan ja pitämällä sitä pohjassa ja liikuttelemalla hiirtä vasemmalle tai oikealle voit liikutella kuvaa kuvaruudulla. Seuraavaksi teemme muutaman aloitustoimenpiteen ennen piirtämistä. Alhaalla näkyy Snap-teksti. Klikkaamme sitä, jonka jälkeen meille aukeaa työkalut-ikkuna ja tänne tehdään muutamia muutoksia. Ensimmäinen välilehti rasteri laitamme ei-asentoon. Seuraava välilehti Snap-toiminto. Muutamme on-asentoon ja valitsemme moodit pääte, kulma, leikkaus ja keski. Sitten vielä välilehti pakotus. Laitamme on-asentoon ja kulmaksi 45 astetta. Nyt aloitamme piirtämään otsikkotaulua tulevia tehtäviä varten. Huomioi se, että piirtäminen CADsillä perustuu koordinaatistoon ja sen tuntemiseen. Eli ensimmäisenä määrittelemäsi esimerkiksi viivan aloituspiste on oriko eli nollapiste koordinaatistolla. Nyt aloitamme piirtämään suorakaidetta viivan piirtotoiminnolla. Määritellään viivan alkupiste. Viedään hiiren vasen nappi arkin sisälle, klikataan sitä siellä. Kuten huomaat, viivan pää on tarttunut kiinni työpöytään. Alhaalla komentoriville lukee viivan loppupiste. Eli nyt sinun tulee määritellä viivan loppupiste joko hiirellä tai käsin määrittelemällä. Tässä tapauksessa määrittelemme viivan loppupisteen käsin. Komentorivi aloitetaan aina @merkillä. Ja nyt menemme tässä tilanteessa oikealle 180 mm, eli lukemaan 180, pilkku. Viivan loppupää ei muutu Y-suunnassa mihinkään, eli mitta on 0. Hyväksymme toiminnon painamalla Enteriä. Seuraavaksi piirrämme toisen viivan, myöskin viivan piirtokomennolla. Nyt käytämme hyväksi tartuntatyökalua eli Snap-toimintoa, jonka määrittelimme valmiiksi alussa. Tartumme kiinni piirtämämme viivan päähän, jonka jälkeen määrittelemme viivan loppupisteen. Taas käsin. Antamalla ensin @merkin, jonka jälkeen määrittelemme viivan pituuden, viivan loppupään, eli X-suunnassa viivan suunta ei muutu mihinkään, se on 0. Y-suunnassa viivaa piirretään alaspäin -80 mm. Seuraavaksi piirrämme kolmannen viivan. Samalla tavalla viivan piirtokomennolla. Tartumme kiinni piirtämämme viivan päähän, viemällä taas kursorin lähelle viivaa, jolloin kursori muuttuu salmiakin muotoiseksi. Klikkaamme hiiren vasemmalla napilla. Ja nyt aloitamme piirtämään viivaa vasemmalle alkupisteestä nähden. Eli tässä tapauksessa lukema on negatiivinen, miinusmerkkinen. @merkki -180,0. Hyväksymme Enterille.
Neljännen viivan piirrämme samoin viivanpiirtokomennolla. Valitaan viivanpiirto, määritellään viivan alkupisteeksi äsken piirtämämme viivan pää vasemmalla napilla, ja nyt määritellään viivan loppupiste hiirellä, eli viemme kursorin ylöspäin lähelle viivan päätä, jolloin kursori muuttuu salmiakkimuotoiseksi ja hyväksymme toiminnon painamalla hiiren vasenta nappia. Ja näin saamme suorakaiteemme täydelliseksi. Nyt olemme saaneet valmiiksi suorakaiteen ja seuraavaksi piirrämme vaakaviivoja tarpeellisen määrän. Eli voidaan puhua myös viivojen kopioinnista tässä tapauksessa. Valitaan ylempi vaakaviiva aktiiviseksi hiiren vasemmalla napilla. Eli viiva muuttuu pistekatkoviivaksi ja viivalle tulee keltaisia neliöitä, jotka näyttävät, että viiva on aktiivinen. Hiiren oikealla napilla saadaan toimintovalikko auki, josta valitaan kopioitoiminto. Nyt sinun pitää määritellä kohdistuspiste, josta alamme kopioimaan viivaa. Eli tässä meidän tapauksessa voidaan valita esimerkiksi viivan vasen pää, viivan keskikohta tai viivan oikea pää. Sillä ei ole oikeastaan merkitystä. Valitaan keskikohta, valitaan kohdistuspisteeksi painamalla hiiren vasenta nappia. Nyt komentorivillä näkyy siirtymä. Sinne annetaan mitat. Komentorivi aloitetaan @merkillä. X-suunnassa eli vasemmalle tai oikealle viiva ei siirry yhtään, eli siinä tapauksessa 0. Pilkku Y-suunnassa viivaa pitää kopioida alaspäin, eli tässä tapauksessa -7 mm. Hyväksytään Enterillä, kuten näette, sinne tuli viiva 7 milliä edellisestä viivasta alaspäin. Sama toiminto saadaan tehtyä uudelleen kirjoittamalla vain komentoriville uudet koordinaatit, eli komentorivi aloitetaan @merkillä 0,-7, hyväksytään Enterille. Nyt kopioimme vaakaviivoja tarpeellisen määrän. Näin. Seuraavaksi piirrämme vasenta pystyviivaa suorakaiteen sisälle tarpeellisen määrän, jotta saamme otsikkotaulun tarvittavia lokeroita. Valitaan vasen pystyviiva aktiiviseksi hiiren vasemmalla napilla. Hiiren oikeata nappia saamme valikonäkymän, josta valitsemme kopioitoiminnon. Määrittelemme hiiren vasemmalla napilla kohdistuspisteen, josta tulee samalla nollapiste. Esimerkiksi viivan alapää. Sen jälkeen komentoriville tulee kehoite siirtymä, eli aloitamme komentoriviin taas @merkillä, kopioimme viivaa 10 mm oikealle, eli X-suunnassa 10 mm oikealle, Y-suunnassa sen sijaan emme siirrä viivaa ollenkaan, eli siihen laitamme 0. Enterillä hyväksymme sen. Seuraava viiva pitäisi olla nykyisestä viivasta 16 mm päässä, eli siirtymäriville @merkki 16,0. Seuraava viiva 12 mm päähän @12,0. Seuraava myös 12 mm päähän. Seuraava 62 mm päähän. Seuraava 15 mm päähän. 15 mm. Ja vielä yksi 15 mm.